Huomenta hyvät ihmiset, ollaan Konstankaan täällä Metro-areenalla. Solmu pregame-ohjelma. Katsotaan vähän, miten Kiekko Espoo valmistautuu illan tulevaa Saipa-matsia. Ja hei, seurayhteisöpäivä, paljon tulossa meidän seurayhteisön ihmisiä ja muitakin ihmisiä tänään matsiin. Mennään katsomaan, mitä joukkueelle kuuluu. Hyvää huomenta, good morning. Hämis, huomenta. Huomenta, yllätyshaasto. Joo, kahvi menos, pelipäivä. Mikä fiilis? Hyvä fiilis on. Tässä on pieni ehkä paine vielä, kun muut nauraskelee takaa, mutta niin. Herättää päivä. Täällähän on hyvä fiilis, jengissä näyttää tällä kaudella muutenkin oleva. On tosi vapaa, että saa kyllä olla ja millainen on ja heittää omia juttuja. Just näin. Teillä on alkamassa urheiluvisa, se on aika perinteinen teidän ohjelmassa. Te tuutte aikaisin hallille, osa tulee vähän myöhemmin. Tässä on erilaiset rutiinit pelaajilla. Joo, kaikilla on vähän omat. Et me tykkäämme olla vähän aikaisemmin ja ottaa rennosti ja jotkut tekee ehkä vähän hommia tässä etukäteen. Sitten yleensä puoli tuntia ennen kuin on paikalla, niin otetaan urheiluvisa. Just niin, mitäs se, kuka siinä on paras? No kyllä Virtanen on ollut tänä vuonna ylivoimainen. Et ei ole montaa hävinnyt. Onnittelut hänelle. Mitäs illan pelikin? Sit siihen ruvetaan keskittää katseita kans tuossa kohta. Käytte jäällä ja sitten minkälaiset odotukset Saipa tulee vastaan? No viimeksi hävittiin niille Lappeenrannassa, että kova peli varmaan tulossa. Niin mones porukka se on? No ne kyllä ainakin luistelee kovaa ja tekee hommia. Siihen pitää ainakin itse pystyä niin kuin meidän vastaan. Ainakin niin kuin lähtökohtaisesti se on se minimi. Me luistellaan kovempaa ja tehdään enemmän hommia. No se on aika helppo yksi syksy. Nyt hei, hyvää huomenta. Me lähdetään jatkaa tonne coachia koppiin. No niin. Kiitti paljon. Sinne. Huomenta. Hei, täältä löytyy meidän coachit. Täällä on Rofa ja Toma. Huomenta. Tänään on pelipäivä. Huomenta. Kiva nähdä hei sua. Näytät hyvältä heti aamulla. Kiitos samoin. Täällä on hei toimet. Mitä kaikkea te touhuutte? Monet te olette tullut jo paikalle. Täällä ollaan aikasi. Kyllä me tänään aikaisin tullaan laittaa kaikki valmiiksi, kun on pelipäivä, niin ei tuu sitten kiire peli. Just näin. Pelipäivä on tietysti aina vähän erilainen tässä. Jätkät tuli tonne, niitä tulee tossa pikkuhiljaa. Teillä alkaa sitten kympiltä hommat ja menette jäälle. Just näin, siinä tulee aika moni pelaaja tulee vetää jo omat alkulämmöt tuossa noin. Et palaverit tarvittaa sitten tasakympiltä, niin sitä ennen jo lämmöt otettu. Just näin, ja Sputnikit idästä toista kertaa tällä kaudella nyt niinku sarjassa vastaan, ja ollaanhan niitä vastaan pelattu harjoituskaudella. Millainen porukka sieltä tulee vastaan? No kerran. Ollaan nyt runkosarjassa pelattu siellä Lappeenrannassa, ja he on aloittanut kauden hyvin. Siellä on nuori ja energinen joukkue, joka tekee paljon hommia, niin tiedetään vähän, mitä sieltä tuleman pitää. Mitäs hei, meillä on tässä kokoonpano. Kerro Toma vähän, miltä se näyttää, millaisella kokoonpanon lähetään illan matsiin. No aika samalla lähetään, mitä pelattiin toi Kalpa-peli. Että pikkumuutos tulee toi Arvo, eli Degersteri tulee tuohon Piipposen tilalle, mutta muuten meiltä löytyy samat ukot kuin edellisestä pelistä. Rupeeks meillä löytyy pikkuhiljaa semmoset ketjukoostumukset, niitä on jonkin verran vaihdeltu tässä tietysti kauden alussa, niin kuin kaikilla tulee, ja alkaako löytyä semmosia pari valikoita tai kolmikkoja tai viisikoita? No pari valikoita meillä on ihan hyvin löytynyt ja nyt halutaan vähän antaa tuossa, kun kokeillaan aina uusia kentälle, niin halutaan vähän antaa aikaakin, ettei ei tehdä ihan yhden kahden pelin otannalla sitten taas vaihtoja, että yritetään antaa ne pelaajille aikaa. Mitäs YV meillä? No ylivoimaa ei ole päästy nyt parissa pelissä kauheasti kokeilemaan. Et HPK-pelissä viimeksi kaksi YV:tä. Et ei olla YV:tä päästy ihan kauheasti pelaamaan. Et siihen ei ole tullut nyt mitään muutoksia, kun ei olla päästy sitä testaamaan. Ketä meillä on YV:ssä? Meillä on toinen muodostelma. Siinä on Järvinen, Liedes, Hillis, Pistooli, Pete ja Kulo sitten viivassa. Ja sitten meillä on Virtanen, Tuomala, Hämäläinen, Ikonen ja Lajunen on sitten toisena ylivoimana. Just näin, pelataan täällä niin kuin timantilla ja muuta. Mutta aika vähän niin kuin sanoit, Kalpamatsissa ei tullut paljon jäähyä yhtään. Eikö se ole hyväkin juttu, että niitä kun alkukaudesta ja harjoituskaudella boksi oli ihan täynnä koko ajan kaikille jengeille, en tarkoita meitä. No kyllä, mutta varmasti jotain pitäisi vähän tehdä paremmin, että me saataisiin sitä ylivoimaa. Että ehkä vähän hanakammin haastaa sinne maalille, että vastustaja joutuisi sitten rikkomaan. Ja kai se taitaa nykypäivän niin olla, että siellä ne isoin osa maaleista kuitenkin tulee YV:llä. Kyllä, just näin. Mutta alivoima jo nyt
kolme jäähykoa otettiin viime matsissa. Niin. Se on ihan hyvä määrä, että vielä kun saadaan itse kolme ylivoimaa ja saadaan niistä maaleja, niin sitten nuo pelit kääntyy meillekin. Just näin. Tänään tulee hyvä peli Saipaa vastaan. Seurayhteisöpäivä vielä. Tulee paljon jengiä ja junioreita halliin. Tulee hyvä fiilis. Joo, se on aina siistiä tänne kotiluolaan tulla pelaamaan. Just näin. Hyvä tunnelma tänne. Kiitos coachit, kiitos Tomas, kiitos Rofa. Me lähdetään jatkaa eteenpäin. Tsemppi päivää. Tässä oli vähän tunnelmia täältä kopista, Solmu pregame paikalla. Ei muuta kuin hienoa, että olette matsiin tulossa tänään tai olette paikalla. Tai sitten vaikka ette ole tulossa, hienoa kun olette mukaan Kiekko Espoo -tarinassa. Tänään siis Kiekko Espoo Saipa, seurayhteisöpäivä.